Filmaat sä mua nyt? Joo. Kerros nyt sit penkkireissusta. Tai et mitä me ollaan autolle tehty. No, penkissä käytiin Ahtiven kanssa ja siellä kävi vähän laihalla. Eli ei toiminut yhtään vakiosuuttimilla. Mikä oli kyllä arvattavissakin, mutta mentiin riskillä ja se ei kannattanut. Syvällä pajotettiin auto vapaarikuntoon, päästään ajamaan ja nyt se on muutamia pitsauksia vaille valmis. Ja katsotaan hommia sit taas. Syssymmällä. Niin. Tai talvemmalla. Niin, Madnessien jälkeen. Joo. Jep. Ja Havajalle taisi oleen niinku ensimmäistä kertaa ikinä Lapualla. Joo. Ei oo ennen käyty. Okei, missähän meidän täytyy mennä? Reef Madness. Nyt vedään vissiin tonne. No niin, tois varikko pystys. Joo. Ja peiserit. Auto on vähän vielä kesken, mutta kai se siitä. Sä kävit radan läpi. Juu. Oli se kohtuu yksinkertaisen näköinen. Katsotaan. Se mäki oli hurja. Ja on vilu. Ja märkää. On märkää ja kylmää. Katsokaa meitä. On haluttu valo. Mä otan salamin pois. Vähän siisti. On siistit. Täällä ei oo muuten sähköä täällä varikassa. Ei. Ei pala. Joo. Mut syörään nyt ensin. Niin, syörään nyt. Sopuskaan, jos ei mitään muuta oo. Mä oon tässä mennä sen. Mitäs se kello on? En minä tiedä. Kato. Se on ton verran. 1. Ja on vilu. On todella kylmä. Sulla on vieläkin vähän noin housut märät. No. Saatais videolla tämmönen unboxauskin. Lämpö puhalli, mut tässä on virtaa täällä vehkeellä jostain vielä. Täällä ei oikein piuhat pelitä. Saadaan lämpöä koppiin. Vieläkään ei tuu sähköä missään. Ja täällä on nyt jo porukka pistää linja-autoja käymään ja mekin laitettiin Linja-autot käymään. linja-autot käymään. Katsotaan, voi tulla aika kylmä yö. Makkarat syötiin. Kaikon mennä. Noniin, Ja, aamu valkenee. joo, on kylmä ja märkissä. Samat tunnelmat varmaan kuin eilen ehtoolla. Joo, sähköä ei saada vieläkään. Ja autoa saatiin leima. Vähän pitää fiksailla vielä. Tuolla pari leikää pohjassa, mitkä pitää tukkia ja Ja sammuttimet oli molemmat pimeänä. sammuttimet oli joo. Ei ne pimeät, ne on vanhoja. Ja pyyhkiät pistetään vielä toimintaan ja sit päästäänkin ehkä jo vetään. Joo. Ja eturenkaat vaihdetaan. Eturenkaat vaihdetaan. Niin. Mitä kävi? No ei se auto lähtenyt käymään. Kaikki oli valmiina. Kaikki oli valmiina ja starttia kun painoi, niin vähän aikaa jakso startata ja sit hyytyi ja kakutaa virtaa ja siellä on ilmeisesti sulakeprasias joku häikkä. Sen kun avasi, se tiputti alas, nyt se lähti. En tiedä, kun päästään vissiin vetäköön ja sitten kattoo. Se oli aika liukkaan näköinen. Liukkaan näköistä oli juu. Tulee jaloille. Mennään koittaa.
No niin, nyt on ajettu jo vähän. Ekat vedot. Joo. No niin, kyllä hymy löytyy. Kyllä hymyilyttää. Menee hienosti, kun on vähän märkää. Ettei se nyt niin paljon haittaa, että tossa on pieni reikä ja siinä ei oo mitään. Kyllä se sitten harmittaa. No harmittaa. Vähän tarvitaan lisää pitoa, lasketaan rengaspainetta ja katsotaan. Joo, mennään ajaa lisää. Ei toimi. Ei toimi. Käy vajailla. Käytännössä koko ajan. Se on varmaan noin 2.8 suuttimet. Vaihdettiin tähän 2.8 suuttimet ahtimen kanssa siitä penkkiä, että se olisi antanut vähän enemmän polttoainetta sinne. Nyt se saisi varmaan liikaa. Niin se tekee. Kokeillaan vaihtaa ne vakiot takaisin ja katsotaan, jos se rupee sitten toimimaan. Joo. Puolella kierrosta pääsee ehkä vetämään ja sitten se vetää taas vajaa. Jep. Joo. Oi saa. Se oli ihan liukas. Oli. Tästä ei saa. Tulpattiin vähän, teipattiin reikää, ettei sinne. Ei oo ihan toiminut tää vehi. Se on koko päivän käynyt vajailla. Sille ei oo päässyt kuin muutaman kierroksen, kun ollaan ajettu. Sehän on lainattiin jo rupeaa käymään päin persettä ja siihen on vaihdettu suuttimet ja vähän puolia ja tulppia keskenään ja pistettiin joku uuskin tulppa. Nyt sieltä löytyi sit niinku noin tulpareijat oli täynnä vettä. Se on tässä maatosesteessä ollut. Niin ainakin kävi paikalla ihan koneelti paikattiin, ettei sit meillä. Mennään kokeilemaan. Joo, elikkä nyt auton pitäisi ehkä toivon mukaan toimia. Moro. Ei tästä tuppuja. Aina avaimia, mä saan mun autoa vielä auki, et sais vittu kaljaa. Ei mulla oo sua avaimia. Ei oo, voi mulla avaimia. Älä Joo, tosiaan nyt se pitäisi toimia. Mutta nyt
meni jarrupolin pohjaan. Eli mä en tiedä, pojat etsii sieltä jotain mahdollista vuotoa, mikä olisi voinut tulla siinä kolarissa tai ulosajossa tai jotain muuta. En tiedä. Mutta joo. Mun oli pakko tulla tänne autoon lämmittelee. Niin perun kylpy. Viimeiset videot, akkua 5%. Mitä sulla on sanottavaa? Ei mitään, nyt se toimii. Vähän tässä liukkaammaksi tai voimaa lisää. Jottain. Joo. Menee tollailla siellä nyt. No, se oli huono video. Laitetaan tähän niinku tän jälkeen. Niin, tähän tulee sit klippiä, joo. Olis ajettu. Joo, tältä päivää. Yhdet renkaat meni. Koko päivänä. Ja täysiä puhtaita vetoja ehkä. Vajaa 10. Ei varmaan enempää. Huonosti tuli ajo. Joo. Ei tää oikein nyt niinku pörki. Ei se oikein toimi. En tiedä, katsotaan huomenna uuden kerran. Valo tosiaan. Valot. Eli mitäs nyt tapahtuu? No me laitettiin noin suuttimet nyt takaisin noihin pykälään isompiin malleihin ja nyt se toimi jokseenkin. Nyt on toi bensapainien sääli pois tuolta välistä, kun se ehkä on siinä. Jotain ongelma. Toi ei ainakaan toimi lainkaan toi. Jos se toimi vähän, niin katsotaan. Päästä tuli taas märkää. Joo. Me tuli uusi vika. Ottaa rajoittimelle jo 500 tonnissa. Eli ei kierrä niin ylös kuin kuuluisi. Katsotaan mitä saadaan sillä tehtyä jotain. Ja sit ottaa kun tarpeeksi kauan pitää rajoitinta pohjassa, niin sit se ottaa vedon pois.
Tää kuivuu, renkaatkin vähän lämpes ja katsotaan, jos tästä nyt vielä saatais vähän ajestua. Joo. Ei saatu autoa toimii. Edelleen rajoittaa 5 tonnissa ja toi. Joo. Vissiin pakkaillaan kamaa kyytiin ja lähdetään kotiin päin. Bensaa säästy ja renkaita. Toi yhdestä renkaasta lähti eilen illalla pinta. Muuten ei oo kulunut oikeastaan yhtään. Lähdetään kotiin päin ja ruvetaan huntsimaan mitä sit tehdään. Jees. Toimii silti. Nopeusmittari toimii. Ai että. Onko käynnissä? Se toimii. Nyt se toimii. Porukka pakkaa. Ei mun täydy olla vielä selitetty tää, että miksi se toimii. En mä tiedä. Siinä pistettiin ABS ja tulaiset paikalleen. Mallattiin vitakoodi. Joo. Se toi yhdet renkaat saatiin ajettu. Ja vähän toimii.